Käymme podcastissa uudelleen vieraana lääkärikirjailija Antti Heikkilä. Oikein paljon tervetuloa uudelleen. Kiitos. Sä mainitsit vielä tuosta WHO:sta myös. Se on täysin idioottimassa ja mun mielestä se on sellainen järjestö, joka pitäisi lopettaa. Ehdottomasti pitäisi lopettaa. Ja Afrikan valtiot on samaa mieltä. Se on muuten aika erikoista, että afrikkalaiset ei ole juuri rokotettu. Ne on ihan terveet. Ei siellä mitään koronaa. No jotain 2% korkeinta jossakin Afrikan valtiossa, niin miten se on mahdollista? Että niin kuin, kato, niillä ei ole fyrkkaa siellä, se on vaan siinä, ei se muuta. Että niin kuin ne voi niin kuin tässä, mun mielestä se pitäisi olla kansallisessa käsissä niin kuin koko terveydenhoito, mutta ennen kaikkea ne, jotka päättää, niin niiden taustat pitää tsekata. Jos on yhteistyötä lääketehtäiden kanssa, niin ulos. Se pitää olla puolueeton näin. Ja niin kuin ratkaisut pitäisi tehdä tosiasioiden pohjalla, eikä niin kuin sales promotionin niin kuin kanssa. Ja se on niin kuin siinä, että THL on paljon sitä porukkaa, vai siellä on hyviäkin, mutta että niin kuin siellä on sitä porukkaa, jolla on kontaktit Pfizeriin, milloin mihinkin, jotka sitten sanoo, mitä tehdään. Että se pitäisi olla itsenäinen se laitos. Ja se on ainoa, mitä suomalaiset voisi tehdä, niin on just vaatii, että putsaus tuonne THL:ään, koska se on ollut mukana tuossa. Sitä paitsi nämä, jotka on ollut siinä mukana, niin ne on Bill Gatesin maksamia. Ja ne on niissä yhteisöissä, niin se Nohynek, niin se on niin kuin WHO:n tämmöisen tämän mRNA-rokoteryhmän, onko se nyt puheenjohtaja tai siinä, niin sen pakko sen ihmisen tietää, mitä se tekee. Se rokottaa. Ja silti provisoi. Niin miksi semmoinen sit pitää olla määrätä sitten Suomen niin kuin terveyspolitiikassa? Niin, no se on aika paljon ollut kyllä esillä tuossa mediassa niin kuin tämmöisenä asiantuntijana, että, että välillä monet on miettinyt, että onko löytyykö vähän niin kuin laajemmalta skaalalta näitä asiantuntijoita, mitä kenties sinne valtamediankin voisi haastatella. Kyllä siellä, niin. Niin, sano vaan. Niin, mä voin sanoa, että päteviä on, mutta ne on syrjäytetty. Eikä ne halua sitten häiritä tai altistua kaiken näköisellä kähminällä. Mulle on väliä. Kun mä kerran koin ton rumpaan, niin se on ihan sama tekevä, mitä sanovat. Se on niin kuin... Ja tavallaan niin kuin haluan rohkaista ihmisiä niin kuin sanoa mielipiteensä, ettei sinä...